Eli tosiaan Honda Transalppi 92. Ja ongelma oli se, että alipaineletkussa, joka oli eilen itse asiassa, oli huomasin, että oli tää vanha. Se oli kulunut, se vuoti tuolta päästä. Ja en silloin ajatellut sitä, kun sieltä tuli reijistä pensaa, niin en sitä nyt murehtinut sen enempää, mutta kävin hakemassa uuden alipaineletkun. Ja sitten tosiaan huomasin, että siellähän on aika kova virtaama pensaa. Samoin oli noi kierrokset meni sillä, että 1,000–3 tonnia seilas edes takaisin. Joten sitten rupesin katsomaan kässäristä, että mitäs ne kuuluu olla, niin huomasin, että se oli asennettu ensinnäkin väärin. Se on se ilmareikä tuolla. Mä näytän sen lähemmin tosta niin se oli asennettu sinne, mutta mä huomasin, että tää pitää olla asennettua tohon eteen. Onneksi on käsikirja, niin se helpottaa. Ja täällä nyt sitten, elikkä se oli asennettu tuonne. Ja täällä kulkee ilma edestakaisin, mutta tämä on sellainen, että kun tähän imee, niin silloin se vetää sieltä. Eli se avaa silloin tämän koko paketin, että bensa lähtee kulkemaan täältä. Sillä se toimii. Ja mä näytän vähän, että mikä ongelma täällä nyt sitten on. Ja minkä varustesarjan mä sitten Stormilta hain. 30 €. Koitaan vaihtaa se. Jeppistä. Eli tämän nyt sitten kun avaa. Täältä tuli jotain tiivisteitä. Tollasia en oo kyllä vielä selvittänyt, että mihin noi tiivisteet on, mutta kyllä mä nyt uskon, että se suurin ongelma, mikä mun pitää ratkoa. Tässä oli myös ongelmana se, että tää valutti bensaa täältä yhdestä kulmasta ja siitäkin mä ajattelin, että kyllä ehkä se ongelma on sitten täällä. Justiin sanoin kaverille äsken, että aivan soppelikeli korjata näin huhtikuun 14. päivä moottoripyörää, kun on näin komia keli. Mutta se ongelma tosiaan, täällä on tää kumi, niin se on tällä tavalla kovettunut kahdestakin kohtaa ja se päästi suoraan pensaan nyt sitten tuonne imupuolelle. Ja tämä lähtee tällä lailla näin yhdessä irti ja mä voisin ottaa puhdistusainetta, että putsaan nää nyt vähän kaikki tästä. Niin jatketaan sitten. Tällainen brake cleaneri mutonet, niin tää on aika hyvää tavaraa. Tuohon ja sitten pyyhkäästä, niin ylimääräiset liat pois. Tosiaan tuossa on ollut tuossa moottoripyörässä aina ongelma, että se jo viime kesänä, että se kävi niinku tyhjäkäynti seilas edes takaisin. Mä sitä silloin, kun mä sen hankin, niin oikein tullut keskityttyä siihen, että kun se oli niin kivaa muutenkin ajaa. Mutta nyt sitten se rupesi vaivaamaan ja ihan ajoskin se teki sitä, että kun vaihtoo vaihteja, niin on 3 tonnissa nuo kierrokset. Joo, eli täältä kun imee, niin toimii. Toista päin ei toimi. Ja. Eli tää paketti nyt sitten pitäisi, mä en oikein tiedä kuinka tämä toimii tämä homma, mutta
Avatahan nyt tämä. Tää onkin kätevä. Tää on tällainen sulkijalla, ettei heti pirahda kaikki. Sen mä tiedän, että okei. Eli täällä on nyt tällaiset 2 niinku levyä ja tässä on vähän niinku profiilia myös tässä levyssä. Ja ihan selvästi tää näyttäisi, että tää on tälleen alaspäin. Ja täällä on tällainen katsotaan, mä työnnän tän niinku läpitte täältä. Elikkä työntelen sen tosta. Se tulee sieltä. Noin. Tarkkana sitten. Se oli nimenomaan tolleen päin. Putsutaan vähän tätäkin. Joo, ja se tosiaan oli, kotikorjaaja oli laittanut edellisellä kerralla niin tästä tulemahan sen paineletkun, mutta se on väärä. Se on väärä paikka. Se on varmaan rikkonut vähän tuota kalavua, että ainakin ohjekirjan mukaan, niin siitä ilmeisesti tulee vaan ilmaa, se ottaa sitten tuon. Ja sylkääsisikö se siitä sitten pois, jos tulee joku ihme paine, ilmeisesti. Mutta se on nyt siinä. Voi kun vielä menisi oikein päin, kyllä he nuo nyt oli tuonne, juu kyllä. Ja laitahan nyt tuolla päin, kun noin päin se kuuluu olla. Ja nyt sitten, tää onkin. Tässä on tosiaan tällainen muovinen rinkula. Tätä ei tullut varaosana mukana, niin älä vain heitä pois. Nuo on uudet osat, ei nyt mennä sekaisin. Ja mitähän, täällä on joku tällainen metallijuttu. Tää on aika erikoinen juttu, että mikä tää juttu nyt on. Mun pitäisi tuo metalli varmaan sitten kumminkin saada sinne mukaan. Otas nyt. Tuo on aika veltto on kyllä vitsi tämä. Joo, tää on selvästi näippäin, kyllä. Mutta onhan tää aivan kuoleentunut tämä. Katsotaan nyt meneekö se tuonne. Kyllä, se menee aika nätisti tuonne. Periaatteessa sen nyt voisi laittaa siihen jo valmiiksi nuon. Mutta tää onkin nyt mielenkiintoinen, että onko tämä erilainen kuin. Tää on tällainen metallipala. Mikä juttu? Ja se on yhtenäinen nyt tuon kanssa. Ei tässä ole mitään metallipalaa. Onko tämä nyt sitten erilainen vai? Oi vitsi viekö. Kuinkahan mä nyt tuon laittaa siihen sitten? Kun. Mikähän tää juttu nyt on? Okei. Justihi. Joo. Aivan. Eli siinä on tollanen nyppylä tuossa, joka pitää työntää nyt sitten tuonne, mutta mä en nyt kyllä tiedä. Kyllä. Kattotahas nyt vielä rauhassa. Siellä on meinaan nyppylä. Kyllähän on näin päin se kuuluu nyt olla. Tämäkin on varsinainen kotikorjaaja. Nyt sitten nuo päin se kuuluu olla. Näin päinhän se olikin siellä. Kyllä. Joo. Justihin. Okei. Ja pistetään nyt tuo. Joo, tää on revennyt täältäkin tää aivan selvästi tää hattu. Mutta nyt mun pitäisi tuo saada tuonne. Millähän se sinne menis? Meneekö vain näin vai pyörittämällä vai? Noin varmahan me. Sylkiekö? Menikö jo? No ei kyllä mennyt. Varmahan rikon sen nyt taas.
Sitä pitäisi vähän jollakin terävällä työntää tuonne vähän, mutta ei tää nyt kauhean terävällä voi, kun menee rikki. Sinne se nyt pitäisi kumminkin työntää. Maha jotakin terävää. Naula. Pieni naula. Ei löytynyt naulaa. Sitten vähän ruuvin, katsotaan. Noin, joo. Nyt se on siellä. Jes, siellä on joku hahlo. Mikäli ja sitten. Ja nyt se pysyy siinä. Kyllä, kyllä. Ja tämä tosiaan, tämähän on näippä. Näin justi. Ja nyt se metallikiekko on tuossa, mutta nyt siihen tulee sitten tämä kalvo on aivan kuollut. Tässä on molemmin puolin tätä. Niin tässä kannattaa nyt olla tarkkana sitten, että tää terävämpi nyppylä, niin tulee nyt tuohon. Elikkä, ja se oli nimenomaan tälleen, että se on odotan nyt. Voi. Onneksi mä otin siitä vähän kuvia, niin laittaisin mieluusti sen justiin samalla lailla sinne. Katsotahas nyt. Niin. Okei. Tos on nyt noin toi. Niin. Joo. Kyllä se on näippäin, että se on niinku tää kuppi niinku näippäin. Elikkä tuo iso, no ne on samanmoiset nyppylät molemmin päin. Auttaisiko sylkiä, jos laittais. Tää pitäisi olla jotakin uuremmasrasvaa tai jotakin. Justiin tällaista, että rikot nämä sitten nämä kummiosat, kun työntelet niitä. Noin. No sinne se. Vähän niinku sinne läpsähtää sitten. Jeps. Ja se pyöriikin siinä aika nätisti nyt, kun itse asiassa pyöriikö molemmat. No joo, pyörii. No se on hyvä pyöritellä, niin se hakee sitten paikan. Ja tähän päälle nyt vielä sitten tämä nuo. Tää oli helppo. Mut tällainen systeemi siinä on. Se on siinä. Ja sitten tämä laitetaan tästä vain läpitte, tiedätkö, varovasti, ettei mitään repimällä, mutta se tulee täältä tähän niinku näin. Pääsiköhän jo irti, en tiedä. Nuo. Nyt se on siinä. Tälle puolelle tulee nyt jousi. Ja tämähän on hyvän näköinen, kato. Oi, nyt mä innostun liikaa painelemaan. Noin. Se on siinä. Kyllä me nyt uusi jousikin sitten laitetaan. Mutta täällä on tosiaan oli 12 tiivistettä, että tuli mieleen, että voisiko kato niin. Tuonne uusi jousi, sen mä haluan laittaa. Tää on tällainen iso tiiviste. Ja sitten on tää on pikku tiiviste. Tämä mua kiinnosti, että voisiko se olla niinku tänne. Tuollakin on. Ja mitä se nuo tiivisteet on mennyt, mutta tuo vähän houkuttaa tuo vaihtaa, että olisiko tuo saman kokoinen. Katsotaan, ei me sitten mitään. Siitä. Oliko saman kokoinen? Eri kokoinen. Vähän se on venynyt.
Oi voi. Niin olisiko tuo tuonne väliin? Mihinkä se tuo? Tuo, noin vai? Niin vai tulisiko tämä vain tähän pyöräytetään päälle vai? Nuu. Oisko noin? Sitten se tiivistäisi ton, kun toi tulee tonne noin. Ja... Kyllä se varmaan nuona. Se on siellä ja katsotaan nyt vielä. Joo, siellä on selvä reikä tuollainen johonka. Ja vähän taivuttaa, niin se pikkasen. Joo, ei mene paljon. Ihan pikkasen, noin. Ja tuo sitten, tuo tuosta alhaalle tuonne pitäisi saada sitten. Millä mä sen sinne saan pyöräytettyä. Työkaluni on vähän onnettomuutta. Noin. Sinne sitten painuu, kun sen kiristää. Mutta hyvä, siinä on uusi tiivistä tuohonkin laittaa. Tankkihin tän ruuvaa takaisin. On siellä. Jeps. Tuolla mä katsoin, että siellä oli joku. Niin olisiko se, kato ei, tuo ei voi, no tuo voisi olla kyllä tuonnekin sisällä. Mutta tää on plommattu kiinni, että en mä sitä nyt sinne kyllä laita. Mut se vähän kiinnosteli sitten. Pitäisikö se avata, jos siellä olisi? Kun tää nyt oli mulla jo kerran auki. Tää on nyt tietysti lujas. Noin. Täällähän on täällä on tällainen, itse asiassa muuten. Se on kyllä tuo tiivistä. Pitäisikö vaihtaa sekin? Kato, se on kumminkin, on se vähän huono tuokin. Joo, tämä on tänne näin. Vaihdetaan sekin. En näitä kukaan jaksa katsoa tällä videota, mutta kelaa sitten sellaiseen kohtaan, josta sä haluat katsoa, että mitä he nyt touhus. Hyvä tuokio vaihtaa, kun hän nyt mukana on, niin laittaa kaikki. Noin, se on siinä. Toi on tuolla, se on uusi tiiviste. Ja imemällä muuten otin nuo pensat pois tuolta tankista. Ja, mitähän nyt mulla tuo justi. Aivan. Elikkä tää paketti laitetaan nyt sitten ne oli odotas nyt, tämä oli näin, niin nämä oli tällä lailla päin pakattu. Näin päin. Tuolla on bensapaikka. Niin tuo menee tankkiin näin. Niin oli tänne törrötti niinku molemmat näistä. Ja tuo nyt tosiaan on sitten tuon näköinen, joo, mutta nyt ei saa jousta unohtaa sitten. Sitten tuo tohon noin. Sitten laitetaan pakka kiinni. Katsotaan nyt vielä että tää tulee tänne nätisti reunalle ja kyllä ne vain tuohon kumiosat, tuokin on kumminkin 92, niin kyllä ne vain tiensä päähän tulo. Ja noin. Pistellään siitä kiinni. Tolleesti.
tasaisesti tietenkin kannattaa laittaa kiinni, ettei. Mut joo, tämähän on ihan erinäköinen paketti kun vertais siihen. Se tosiaan kun valutti sitä bensaakin sieltä, niin noin. Varmaan aika kireelle tää saa laittaa, tää ei mitään painetta on, mutta käydään näitä läpi tästä sitten kiristää. Noin. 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 Joo, toi on kyllä joka puolelta vähän vuotanut tuo. Sillä lailla jännä, että toi moottoripyörä toimi, vaikka toi oli väärässä reijäs toi paineletku, mutta se on tietysti sen verran saanut bensaa tuolta joka puolelta, että noin. En kyllä tiedä yhtään kuinka lujas nämä pitäisi olla, mutta ihan maalaisjärkihän näissä nyt kannattaa. Se on siinä. Kai sitä voi vähän vielä. No eipä ne mee. Joo, ei ne. Kyllä se on siinä. Sitten kasaillaan. Laitetaan toi tankkiin kiinni. En tiedä kuinka sitä joutuu sitten kiristelemään, kun sitä paikkaa nyt siihen sitten. Niin haetaan. Lähtikö se päälle? Lähti se. Se on tosiaan. Tulo tuonne sitten ja siinähän on selvä tiivisteen paikka muuten tuossa. Kyllä se ihan oikea oli. No niin, just. Sitä ei sovi edestakaisin verellä. Sitä tupiin vaan ja kerrasta valmis. Sehän on näin päin niin tuo sitten tuu. Sitä mä ajattelin, että se kate nyt tuloo siihen sitten, että kuinka tiukalle tuon sitten voi laittaa tuosta. Se on yllättävän iso tämä 4.2. Pistähän nyt tuolla. No. Tätä käynyt mitään hullun tiukkaa, mutta asuppeli, nuo. Sitten se on siinä, kato se jämähtää siihen, kääntele sitä sitten kun yrität katteeseen, että kun ei sitä saa sitten millään. Ehkä se on tuos nuo. Sitten se on varmaan sitä, että varmaan tankki paikalla, ei kai siinä muuta ole. Siellä on nuo tötteröt, johon se työnnetään. Niin. Jaa niin joo, mulla oli tuo ilmanputtari. No ei sillä ole mitään väliä. Sitä ilmanputtari myy. Mihin kohtaan ne on tullut? No on tämä. Olisiko siinä? Ei oo. Olis. Noniin. Siellähän se on. Kattee helmat. Ruuvi paikalla. Kyllä. 13 sellaiset.
Jep. Ja. Tuolla oli tuo pensale. Jäiköhän jonkin väliin. Nyt pensaletku ensimmäisenä sinne paikalle. Nuu. Ja siitä sitten jollakin piirillä tuo lenkki. Millä kuule? Tuolta. Noniin. Se on siinä. Pensaletku paikalla. Ja nyt tämä paineletku tosiaan. Tää mistä se ongelma. Ei mä olisin tätä havainnut tätä ongelmaa, jos mä olisin ostanut mustan letkun, mutta kun mä ostin kirkkahan letkun, niin johan se, kuule, se ongelma löytyy sitten. Että ei olisi näkynyt mustasletkus, että siellä virtaa bensa. Näin se on. Joskus on vähän säkää hommissa. Näihin pitäisi vielä joku letkukiristimet laittaa rautalangasta. Mutta se on nyt siellä. Sitten mä putsaan tuon ilmanputsarin, niin saadaan sitten laittaa katteihin. Ja kai mä voisin sen käyntiinkin pistää bensaa sinne ja katsoa, että mitä tapahtuu. Jaha, sitten koitetaan. Mä laitoin tankkiin bensat ja katsotaan mitä tapahtuu. Hienosti käy. Ei oo enää. Kato, ei mene bensaa. Pelkkää ilmaa. Kyllä. Tuollakin on. Ei vuora bensaa enää. Ei vuora bensa. Aika hyvä juttu. Kyllä. Homma tuli kuntoon.